tuisku on tervapuu. Tästä permanenttiliimoa laittoon nyt siihen lingon pulttiin kokkeelle permanenttiliimoa. Tietenkin pitää permanenttiliimoa. Lingon soulja. Tästä sassua enää on muistoille aikaa ja hunkin. Kokkeelle permanenttiliimoa. Permanentti liimoitin puu. Tämä pitäisi olla CRC Extra Lock Permanentti. Eli niin kuin tuota pysyvä liitos. Hyvin tuo välireijän liimakki. Mutta hinkuperä antaa peris. Nyt katkesi tuossa tuo puntti. Ihan maalla jytkähti kivi. Nyt on tien varresta. No. Kokkeillaan permanentti liimoa. Lukkomutteri pelkästään, eikä kaksikin mutteria ei pysy. Mutta permanentti liimoa. Vielä pitäisi vauhtia. Permanentti liimoa. Nyt, annapas permanentti liimo. Miten sanoo? Mitenkä tämä on? Eikö se ole kierrettä? No perkele. Nyt tämä nostetaan ylös. Vai mitenkä tämä? Vai painetaanko se alas? Vai tullutko se ihan tästä? Ei. Mitenkä tämä? Ei se, onko tämä tulppa vielä tässä pian? Ei. Mitenkä tältä tulppa? Onko tämä niin jäykkä nyt pakkasella, jotta se tulee sieltä kuin kilon kappale? No voi perkele! Onko tämä tänäkin jäätyvä koko paska? Eikö tätä tule yhtä tätä? Permanentti tullaan sieltä, mutta hitaasti. No onpas se evästä tämä. Tullaan sieltä, mutta hitaasti. Paljon olisi tarvinnut, nyt on aina kiertynyt. No onpas tämä evästä. Tulee nyt perkeleessä. No tukuus on vielä tuossa, pitäisi puukolla auki. Nytkö tullaan permanentti liimo? Tässä on tuossa yhdessä, niin on erilainen tämä. No, tiennyt nyt hele, no missä sitä on jo toista viikkoa. Nyt tullaan permanentti liimo. Pannaan korkki kiinni. Suohan tiennyt. Pitääkö permanentti liimo sen kuin? Nyt se nää. Pitääkö permanentti liimo? En nyt pello, en ensinkään minä sorkele vikaa suuntaan minä.
Sinne suuntaan eteenkään. Ehkä pieteen. En minä sitä sanoa. Helvetti nyt. Nyt on tiuka. Tämä on permanenttiliimapullon matka, traktori. Se on vaan laitto, jos tarvitsee. Permanenttiliima. Nyt siellä on permanenttiliima. Katsotaan pellokko se. Millä tavalla. Sen kummemmin kuin tuota. Tuo väljäreijän liima jo tehtävässä. Se aika tiukasin, pikkusen pääsi löystymään. Onko tuo permanenttiliima erilainen? Me katsotaan porukalla.